No niin, lyhykäisyydessä lyhyt esittely tämmöistä 1947 valmistuneesta kaunista teräsaluksesta. Siinä näkyy nyt vähän kauniita runkolinjoja, että tämä on tosiaan 13 metriä pitkä ja 3 metriä leviä. Tillaakin on tosi hienosti. Siinä on vähän takakantta, siihen mahtuu kivasti istuskellen, nautiskellen kesäkelistä. Sitten tullaankin komentosillalle. Tämäkin on suhteellisen iso. Siellä on köysivarastoon kulkua, lisää komentosiltaa ja karttapöytää. Mukava lisätä laitteita tuohon. Siinä on hallintataulua ja mittaristua. Sitten tullaankin alakertaa. Siinä on iso pöytäryhmä ja mukavasti istumapaikkaa. Niin kuin näkee, materiaalit on uusia ja hienoja. Siellä on vähän keulavarastoa, missä on liivejä ja semmoista. Siellä näkyy konehuoneen ovi. Matka jatkuu tuonne käytävää pitkin WCC. Se tässä on vessa, integroitu tiskiallas ja painevesisysteemit. Pystyy tarpeensa hoitaa näppärästi. Sitten on päämakkuuhuone, minkä pystyy myös istumapaikoiksi muuttaa. Sitten on konehuone. Köysivarastoa, mistä kans kuluu komentosillalle. Siinä on mukava kuva ikkunasta, että näkee pihalle. Vielä on sitten tätä oleskelutilaa eri kulmasta. Tässä on tosi hyvät tilat. Siinä on talosähköpaketti, mökkisähköpaketti aurinkopaneelisysteemeille. Komentosillaan käynti alakerrasta. Lisää komentosiltaa, niin hahmottaa tilaa ihan hyvin. Sitten vähän näkymiä ikkunasta, että näkyy valomastokin. Siinä on Steelpropin tekemä uusi jäissä kulun kestävä potkuri. Sitten on vähän hiekkapuhalluksesta ja maalauksesta kuvaa. Lopputuloksesta, että pinnat tuli käytyä hyvin läpi. Myös eestäkin. Sitten on trailerin päällä, vähän voi ihailla kans tätä mahtavaa runkomuotoa. Muistoja kesältä. Ja vielä lisää projektikuvia, että kun tullut vietty joku kukkaa kämmenelle. Täällä onkin jo kevään merellä kulkemassa, on jo kovasti jytisemässä. Tässä on vähän ollut näköjään vielä sisustettuna, kun täällä on ollut tavaraa. Tämä on ollut käytössä meillä vielä nyt tähän kevääseen asti. Tai edelleenkin on käytössä. Joo, semmonen laiva.